Tuolta pääsee varmaan jostain noista könkäistä. Kuinka vanha se on mies? On varmasti. Ota, mä kuvaan videoon, niin siitä näkee jotakin. Katoppa tumppi tuonne taakse. Tuonne pitäis ottaa kyllä kuva. Onko ei millä ottaa? Ei tuolta virrasta, se olisi ollut hankalaa, kun siinäkin jo vettää virta jonkun verran. Sinä pääsit. No, hyviä kohtia. Kylmää. Sieltäkö meinaa? näyttää vähän kivikkoiselta. Meillähän tää on tasamaa. Oho, täällä tuli lampi. Minä vaan toivon sitä, kun me mennään tätä reittiä, että se huippunaan, ei se huippunaan lähellekään. Meille pitäisi nostaa vielä 2100, että tällä hetkellä ollaan 1450. Onko tuppi helppo homma? Mikä? Nousta tonne. On. Niin. Mikä sitä jäätikköä sulattaa näin kylmällä ilmalla? Pääseekö tästä kuivinkengin yli? Vaikka kelekkarmaa asti ja mahdoton kylmä tuuli. Tuolla on ensimmäinen virallinen jäätikkö. Näkyy sinistä. Ja tuo huippu on taas 730. Tulla vastaan aurinko. kokous. Näkyykö? Näkyy. Ei se kovin iso. se näkyy mihin me mennään? 2100 metriä. 2023 ja sitten on... Aivan, uutta lunta sataan ja pystyjyrkki. En muista tuota itse. Mistähän me tuonne kiivet? No. Okei. Okay. No. Eikö? Ei se näe tuonne asti. tuo... Mitä tuohon näyttää? Ei näytä yhtään samanlaisena tässä rehnä. Näyttää tosi olla. Toiselta pääkoppa sanoo, että mee ylös, toinen sanoo, että Joo, tässä sitä ollaan autolla lähtötunnelmissa, pitää vielä hampaat pestä ja laittaa pakata rinkka-autoon ja sitten ei kun menoksi. Ja niin kävi tuolla pesemässä hampaat tuolla, kun se tarvii aina vettä, niin kävi tuolla jostakin likakaudesta hakemassa vettä ja siellä pesi hampaa. Semmonen sälli. Joo.